Pitkältä yli 50 vuotta on siitä pyhäillasta, kun ensimmäisen kerran luin tämän Jeesuksen sanan, kun nousin todistajan paikalle. Joka minun tyköni tulee, sitä minä en heitä ulos. Kun silloin aloin työni, minä en tiennyt, minkälaista kenttä on, minkälaista työ on. Nyt olen tämän lähelle 60 vuotta palvellut evankeliumin valjaissa. Ja nyt olen loppusuoralla. Tänä iltana minä lasken kutsumukseni vaipan takaisin suurelle työnantajalleni. Ja minulle on sanottu, että minun päivätyöni on tehty. Tämä on bisnes siihen työhön, jonka kanssa olen saanut matkaa tehdä. Ja minun sanomani ei ole muuttunut. Se on tänä iltana sama. Jeesus sanoi, joka minun tyköni tulee, minä en heitä sitä ulos. Minä olen tänä päivänä lukenut monen kertaan tämän sanan uudelleen. Ja se on aina uutena tullut eteeni. Ja erikoisesti tuo sanotaan, joka minun tyköni tulee, sitä minä en heitä ulos. Ei määritellä, minkälaisissa vaatteissa pitää tulla. Minkälaisen oman tunnon kanssa pitää tulla. Pitääkö tulla juoksujalkaa vai ryömimällä? Ei sanota, mutta sanotaan vain, joka minun tyköni tulee, sitä minä en heitä ulos. Ja minä ymmärrän, että minun on sanottava tänä iltana jollekin täällä, joka on vuosia kantanut Jumalan elävää kutsua sydämillään. Sinä tiedät, mitä sinun pitää tehdä. Sinun pitää astua rehellisesti yli rajan, antaa elämäsi Jumalan käteen. Sillä sinulla on käyttävä työtarve, työpaikka, tärkeä Jumalan valtakunnan iltapellolla. Ja sen tähden minulla ei ole sanaa erikoisesti saarnaani aluksi. Minulla on vain kutsun sana jollekin, joka tänä iltana tulee palkituksi, vihityksi Jumalan valtakuntaan. Sinun täytyy ratkaista suhteesi Jumalan ja ihmisten edessä. Sinulla on tärkeä paikka evankeliumin kirjassa, Suomeni rakkaassa iltapellossa, sillä tämä iltapäivä on ihana kylvön aika, nyt on herätyksen aika, maamme yllä. Ja nyt täytyy sanoa, että Jumala, anna paveille, herätyksen tuli, anna näky, että he puhuvat kuolemattomille sieluille. Ja he ovat tie niin yksinkertainen elävästi Golgatalle, että sokea ja rampa, syntien halvaannuttava ihminen, voi heittäytyä se virta ja tuntea, tie vie eteenpäin tällaisena kuin minä olen. Minä tulin kutsumaan sinua elämän romuttava ihminen. Minä tulin kutsumaan sinua parannuspaikalle. Siinä lähtee, jossa saastainen puhdistuu, saastainen tulee lunta valkeammaksi. Minä sanoisin tänä iltana, ovi on auki, kynnys on matala ja Jeesuksen Kristuksen veri puhdistaa kaikista synneistä. Meillä on yli 10 vuotta ollut evankeliumin kentällä vaiennettu evankeliumin sanoma. Se veren ääni on harvinainen ja Golgatan ihana kaiku on niin äärisesti kuulunut, hiljaa kuunnellut meidän julistuksessamme. Mutta minä odotan he aikaa, jolloin Jumalan sana julistus muuttuu ristijuurille vanhanaikaiseksi lestotiolaiseksi herätyshuudoksi, joka kaataa ihmisen ristien Jumalan kasvojen eteen. Ei käsiä lyömään ja hyppimään, vaan itkemään syntiensä alla. Ja siinähän saa nähdä, ovi on auki, saastainen tulee lunta valkeammaksi. Minä odotan aikaa, jonka evankeliumi astuu vanhassa kauneudessa ja voimastaan meidän kirkoistamme esille. Joka kirkossa, joka seurakunnassa, se on niin pakkasen purema se sana ollut tähän aikaan. Mutta kun tulee Jumalan kevät, hengen kevät, se tulee eläväksi ja sydämet tuntevat, sadetta on, minä olen sateen alla ja ihmeellinen muutos elämässä tapahtuu, joka näkyy, tuntee ja siinä itse koisteen. Minä lopetan nyt ja minä sanon, tule lähteelle, sen vesi kuohuu, se on kuohutettu sinua varten. Tänä iltana on joku tehtävä.
jonka painaa synnit tuntoa. Ja sinä olet kulkenut tämän painon alla monta vuotta. Ja sinä olet etsinyt lähdettä, että saisit taakkasi purkaa. Sinä olet mennyt kirkkoon ja sinä olet saanut kuivan leivän pala meidän kokouksestamme. Tänä iltana olkoon sellainen ateria Jumalan pöydässä, että rampa voi syödä ja juoda. Ja että täällä tunnetaan evankeliumissa on voima, joka muuttaa kaiken. Minä julistan tänä iltana veren sanomaa, jossa on anteeksi antamus ja jossa on Golgatan kaiku, jonka ymmärtää sivistynyt ja seistymätön orja ja vapaa, joka päästää vangitun vapauteen. Jumala siunatkoon teitä jokaista yksilöllisesti ja viekään teidät elämän lähteelle, sille lähteelle, jossa tunnustetaan, jossa saadaan kokea. Minä saastainen olen nyt Jumalan lapsi ja minä voin kiittää, että minä olen autuas tänä päivänä näiden kahleiden alle. Tässä puutteessa ja vajavuudessa minä olen taivaan perheinen. Sinä olet kuningasten sukuva. Sinä olet arvokas Jumalan silmissä. Olkoon tänä ilta sellainen suojennuksen ilta, jolloin kuormat puretaan. Ja täältä lähtee ystäväjoukko, joka on laulaa sydämessä ja hiljaisen kiitosvirren siitä, että saastainen tuli lunta valkeammaksi, antaa tuon taivaallisen sävelen. Sitä tänä päivä kaivataan joka kirkoissa ja joka seurakunnassa. Veren ääni useammin esille, Golgatan sanoma selvemmin esille, papit ja piispat. Sinä kansalainen, sinä nöyrä, sinä kuningas, sinä korkea-arvoinen, se Jumalan pojan veri puhdistaa kaikesta synnistä. Tämä sanoma jääköön kaikumaan tästä illasta niin, että siellä kodin hiljaisella yöalttarilla, siellä tänä yönä kuuluu huokaus Jumalan korviin. Hoida minua, taivaallinen Isä, ja sinä tunnet, minua hoidettiin. Minä tulen olemaan parannusasemalle, terveyskeskukseen, jossa ei syntiäni tuomita, vaan jossa kuormani kevennetään ja minun haavani parantuu. Ja minä tunnen, minä olen armosta autuvas, minä olen pelastettu. Minä odotan uutta eskatelaisen iskuvirttä, jossa oli riemun sävel ja itkun sävel yhdessä. Ne sointuivat yhteen ja kansa ymmärsi. Ja tänä päivänä noista ajoista on ihana kaipu meidän kristittyjen keskellä kaikissa piireissä, kaikissa suunnissa. Minä odotan tätä veren ihanaa voiman säveltä, joka kuuluu seurakuntien kuoroissa, julistuksessa, tätä ihanaa valtakunnan evankeliumia, jossa kynnys on matala, siitä pääsee vetämään itsensä yli, ei muuta kuin jättää siihen, ja Herra korjaa romut ja tekee niistä jalolastrian jalompaa käytäntöä varten. Jumala siunatkoon tämän illan ja antakoon tämän avatun ovella loppuun asti auki niin, että siitä kynnyksen yli on liikettä tänä iltana ja alttarit kastuu kyynelistä, eikä tässä saa että vanhaa tapaa viljellä julistaa syntejä anteeksi Jeesuksen nimestä ja maahan vuotaneessa veressä. Aamen. Mies, joka on tullut tänne halvaantuneen sydämen kanssa, pelkää, mutta odottaa taivaan kosketusta. Sinulle tulen sanomaan sydämellesi, Jumalan pojan veri puhdista, on puhdistanut sinut kaikesta synnistä. Laita kätesi ristiin ja kiitä hiljaa, Herraa. Armahdus on tapahtunut ja se sinetöitä ja sillä, että minä sanon Jeesuksen nimestä, usko syntisi anteeksi. Siunaa tämä kansa, siunaa salatut kyyneleet, kuule niiden huokaus ja anna täällä tuntea Jumalan tuuli, joka vangitun vapauttaa. Ja täältä lähtee ihmisjoukko, jolla on veren ääni ja kiitos laulu sydämessä ja joka liittyy niihin, jotka Jumalaa pelkäävät, joiden askel kulkee tietä, joka valkenee valkenemistaan täyttä päivää kohden. Jumalan ja kansa on lähdössä juhlaan, morsiusseurakeinta tämmataan ylös pilviin.
juhlat alkaa. Ja meillä on ilta-ateria, joka on ihmeellinen uudessa Jerusalemissa. Ja tähän joukkoon kuuluu kaikki kirkot ja lahkot ja jumalattomat Jumalan kirjat, kun ne tulee veren alle yhteen. Ja tuo morsiusjoukko kihlataan armon kihlalla, korkataan verikihloilla. Ja siitä tunnetaan jo ylösnotettava joukko, morsiusjoukko, niiden sydämestä loistaa kultasormus, anteeksi antamuksen verinen ihmeellinen koriste. Ja tämä koriste annetaan kaikille, jokaiselle, jonka sydän ikävöitsee taivaallista kosketusta. Minä julistan sinulle Jeesuksen nimettä, pyhässä maahan vuotaneesta verestä, synnit anteeksi, se salatuimmat, salatuimmat, joita ei koskaan ole päivällä tuotu, usko ne anteeksi ja pyytä Herralta, että sä saat jotakin jollekin ystävälle purkaa kuormasi. Herra lähettää sinulle sielun hoitajan, johon sinä luotat ja jonka jalkaa juurissa sinä saat itkeä ittusi, purkaa taakkasi ja kätten päälle panemisen kautta julistetaan anteeksi antamus. Ole siunattu Jeesuksen verestä valtakunnan sinetillä anteeksi antamuksella pyhässä hengessä. Aamen. Tämä on minun jäähyväishetkeni. En tiedä, joko aikani loppuu, mutta minä vien työlupani. Alttarilla olen laskenut sen tänä päivänä. Työmaani, työaikani päättyy tähän. Jumala tietää, onko mitään tulosta sitten, kun menen kotiin. Mitä on kannattanut olla koko elämä Jumalan vainiolla? Onko tullut jyviä Jumalan antaan? Sen näin sitten, kun matka on päättynyt. Halleluja. Minä sanon tänä päivänä seurakunnalle, Suomi on suuren herätyksen edessä. Suuren herätyksen, joka alkaa valtion kirkosta. Siellä alttarin edessä sairaat paranevat, halvat on suusneet. Ja siellä nähdään ihmeitä ja se tuli leviää. Ja se on viimeinen herätys, se on iltahuuto ennen tapahtumia, jotka Jumala on minulta salannut. Ei sanota mitä sitten, mutta on sanottu, nyt on päivä ja ovi on auki ja kynnys matala. Ja käskettiin sanomaan, saastainen tulee Jeesuksen verestä lunta valkeammaksi, vaikka synnit on veriruskeat. Ne lumivalkeaksi tulevat, ne pitää tulla. Näin on Golgatan sanoma. Minä toistan tämän sanoman. Golgatan veri puhdistaa kaikesta synnistä. Aamen.